Nyt mä kerron mitä ostoksia mä tein tänään. Mä ostin tämmösen karvasen maton. Tää on tämmönen ihanan pehmeä. Tää on 60x120. Ja mulla on samanvärinen toivonen torkkupeitto. Sitten mä ostin tämmösen vaaleanpunaisen päiväpeiton, joka mätsää ton maton ja torkkupeiton kanssa. Sitten ostin pussilakana ja tyynyliinan, jotka kans sopii ton päiväpeiton, maton ja torkkupeiton kanssa. Sitten mä ostin valkoisen alulakanan, muotoilun alulakanan tähän petarin päälle, jonka päälle mä laitan toisen lakanan, jota mä vaihdan useammin. Ja tätä vaihdan vähän harvemmin, tää on siellä alla. Mä ostin tommosen suihkuverhon. Se on ton näköinen sitten kun se tulee. Mutta ihan kivan näköinen. En löytänyt kivempaa. Jos tykkäsit videosta, peukku ylös ja tilaa kanava.